ajattelin tehdä pienen videon renkaista. Rupesin tekemään mini uudestaan renkaita ja huomasin, että niissä oli muutama pikku juttu ja niistä vinkit teidän iloksi. Tässä mulla on tosi vanha minirengas ja pinta on vähän tommonen karkea, niin kuin näkyy, niin mä en juurikaan paina alaspäin, mutta se tuntuu, että se pitää aika hyvin tuossa setup-levyllä. Sitten mulla on ihan uusi rengas, josta mä oon puolet käsitellyt. Se alkaa näyttää kohtuulliselta ja puolet on taisi olla jossain Nokialla tai missä olikaan kisat, missä nää tähän pintaan tuli tommonen lasimainen kerros. Jo katsotaan tuota lasia, niin se valiukuu. Ja kun käännetään tuohon pitopuolelle, niin tää on ihan eri juttu. Tasainen puukko on kaikista paras. Sillä vaan rapsuttaa sen kiiltävän pinnan pois. Tekniikka on about tällainen. Riittävän kovasti, niin se lähtee kaikki sitä pois. Sen jälkeen normi. Prakleenia, precleaneria, rättiä ja sipasee sen. Siitä puhtaaksi hyvä tulee. Mä kokeilin vetää tämmöisellä hiomarummulla. Se ei toimi. Siihen jää vielä sitä tavaraa ja ei oo pitoa. Puukko on paras. Tää vinkki on alun perin Vuohelaisen Miikalta ja Tärkeäsen Samilta, eli kiitokset. Kiitokset se sinne, minne kuuluu. Morjes.